erittäin huomenta. Tänään on nyt on maanantai ja tänään on erittäin jännittävä päivä. Tällä videolla mä menen kampaajalle, mutta mulla on siis ihan normipäivä, joten mä kuvaan niinku vlogia ihan perus. Mut siis mulla on tänään 5 kampaaja ja tosiaan tää palvelu, mikä tässä videossa näkyy, ne on saatu täältä Tinassa kampaamolta. Ja mä kerron sit myöhemmin vähän lisää, mutta mua jännittää niin paljon, koska mä en oo koskaan värjännyt mun hiuksia niinku sillain, tiettikö, ihan värjännyt tai muutenkaan ollutkaan päällä ehkä kun leikkaan latvat, et mä en oo oikeesti tehnyt mun hiuksille yhtään mitään. Ja siis mä tykkään kyllä mun luonnollisesta väristä, mutta mä jotenkin haluaisin jotain vaihtelua. Ja niinku mä haluaisin, että se olisi semmonen tasaisemman värinen, koska nyt se on vaan kesän jäljellä tosi haalistunut. Mut tosiaan kello on nytten 8 ja mä lähden kouluun, mulla alkaa 8.15 koulu. Ja siis pitkään aikaan ei oo ollut noin vaikeet herätä, mä olin jotenkin ihan sillä, että onks mun pakko, mä en niinku halua mennä. Jotenkin tää, kun on niin pimeät aamuisin ja syksyä tälleen, niin mua ei yhtään niinku kiinnosta herätä aamulla. Mutta eiköhän tää tästä. Mulla alkoi siis tosiaan nyt uusi jakso tossa perjantaina. Ja ylioppilaskirjoituksetkin on mun osalta nyt tältä syksyltä ohi. Kevättä ei sitten odotakaan, koska siellä on odottaa sit 5 ainetta. Mutta kerron niistäkin sit vähän myöhemmin, mutta mulla on nyt vähän kiire koulu, joten mä lähden. Ja mä en uskalla puhua samaan aikaan kameralle, kun mä ajan, koska mä en saa tätä kameraa mihinkään kiinni. Niin sit jos tää lentelee täällä paikasta toiseen, niin se ei oo hirveän kiva. Mutta mä puhun teille viimeistään sen jälkeen, kun mä pääsen koulusta. Tervetuloa mun päivään mukaan. Toivottavasti tästä tulee kiva päivä, vaikka tämmönen todella, mä en tiedä, teette nää, mutta siis todella tämmönen pimeä ja synkkä päivä on. Mutta toivotaan, että tästä päivästä tulee kiva. Nyt äsken koulusta, kello on 2:30. Ja oli erittäin pitkästyttävä koulupäivä. Onneksi hypärillä oli sen, tää meni aika nopeasti, mutta niin kun, mä en oo tässä tottunut tähän yhtään, että on tämmösiä aineita, jotka mua ei niin paljon kiinnosta. Esimerkiksi mulla on nyt ihan semmosia, siis tiettäkö, kun mua niinku kiinnostaa kaikki villasat ja terveystiedot sun muut, mulla ei tässä jaksossa yhtään semmoista tai mitään reaalia, mulla on vaan niinku just äikkää, matikkaa, enkkuu, niin mä jotenkin en yhtään jaksais. Mutta ainakin nyt tää koulupäivä on ohi ja huomenna mulla on vaan 2 tuntia enkkuu. Tosiaan mun piti puhua ylioppilaskirjoituksista ja mulla ei ole tosiaan vielä mitään tietoa niinku numerollisesti, miten ne meni. Siis yleisesti mulla on semmoinen olo, että mä olisin pystynyt niin paljon parempaan, vaikka mulla oli sen kokeen jälkeen tosi semmoinen positiivinen fiilis. Kirjoitin siis terveystiedon nyt syksyllä ja ensi keväänä kirjoitan enkun lyhyen matikan, vilsan, yhteiskuntaopin ja äikän. Sanoin toivottavasti kaikki 5. Mä vaihoin ton yhteiskuntaopin ihan just näinä lähipäivinä viime viikolla vaihoin, koska mun piti kirjoittaa niinku kemia, mutta mä en vaan pysty siihen, mä en oo niin hyvä siinä kemias, vaikka mä oon kaikki kurssit lukenut. Mut mä uskon, että mä pärjään YHS paljon paremmin ja siitä tuli paljon parempi fiilis mulle, mutta ei siitä sen enempää. Mulla on semmonen fiilis, että toi terveystieto ei mennyt ihan niin kuin mä olisin halunnut, tai ne tehtävät. Mä osasin ihan todella hyvin ja olin muutenkin niin valmistautunut, että mä olisin osannut ihan mistä tahansa muusta tehtävätyypistä ja tämmöisestä. Mä odotin, että olisi ollut edes jonkinlaisia niin kuin tämmöisiä nippelitietoa, semmoista niin kuin tarkempaa, mikä harmittaa mua, koska toi oli tosi laajat noi kysymykset ja niin semmoista pohtivaa ja tämmöistä, että mä en yhtään tykännyt noista tämän kokeen tehtävistä. Täällä tänään siirin luksusruokaa ja samalla tyyliin lempiruokaa, eli teette nyt nää. Elikkä kana ja riisiä, joka on ollut jääkaapissa 2 päivää. Mulla on suurin piirtein inspiraatio siitä, mitä mä haluan mun hiukselle tehdä. Ja nyt mun hiukset tosiaan siis on tällaiset melko ruskeat, näyttää tässä ruskeammilta. Mutta niissä on aika paljon oikeesti tämmöistä vaaleita. Ajattelin kirjoittaa yhden äikän tekstin. Ja sitten, mä en irrottanut tätä. Mut siis ajattelin kirjoittaa yhden äikän tekstin ja muutenkin kouluhommat tehdä. Ja sit sen jälkeen aika lähteä sinne. Nyt mä lähden. Vähän jännittää. Kuvailen siellä sitten vähän prosessia. Siistiä nähdä itekin, koska en oo tosiaan ikinä ollut hiusten värjäyksessä tolleen ammattilaisella, niin tosi siisti nähdä. Joo.
you to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us, something so real, something so real. Mitä? Ihan se on tekniikka, niin mä oon vaan silleen wow. Niin, no kyllä. Olen pari kertaa tullut. No ihan, varmaan kaksi kertaa. Älä huoli hevoseen, sen takia en pääse sitten muutenkaan uskoskettuna ja sitten taas vastaavasti. Niin, no se on. Want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. Kerastaa sen kosteuttavan ampulin, sitten, koska sillä on kuitenkin sen verran paljon laitaan, niin laitan tämmöisen vahvistavan serumin sitten sinne joukkoon, niin joo, vähän räätälöidään jokaisen asiakkaan kohdalla uusiksi. Niin, se harvoin niin, mutta on näin, että sitä odottaa aina, että me odotetaan, että se kuivuu. Niin, kerrastaan sitä valitsin tämän proteiinipitoisen vahvistavan pitkien hiusten sarjan, millä on, mikä on myös sellainen kasvatettavien hiusten sarja. Eli vahvistaa sitä hiusta. Mutta menin sitten astetta hoitavampaan naamioon sitten, mutta mä käyttäisin tätä ihan pikahoitoa niin kauan siellä kotona. Koska sinne tarvitse vaikuttaa siellä niin kauan, pääset se siellä hetken on, mutta on kuitenkin tehokkaan
normaalit pikahoitoaineet, mutta saat sitä vahvuutta ja selvyyttä sinne. Mutta sitten, koska talvi on tulossa ja siellä on myös se karhuus, siellä on tietty luonnonkiharuus ja kosteutusta sitten vielä lisäksi. Ja siellä olikin nyt sitten tästä Nutritiven sarjasta ja kaikista tästä tämä kosteuttavien magistraal. Ja se on jätettävä. Se on silti kevyt siellä hiuksessa, se ei ole raskas ollenkaan. Niin se sinne joka kerta, ja tämä ei ole lämpöaktiivinen, mutta äsken mä laitoin sulle tätä sitten lämpöaktiivista, niin jos ei tätä valtaa siellä, niin sitten kosteuttaa tuosta. Siis mä oon niin tyytyväinen tähän uuteen tukkaan, että mä en edes voi kuvailla. Mä rakastan varsinkin tätä juurta. Tää menee niin luonnollisesti. Ja sit kun tähän jäi semmoista vähän mun oman tukan sävyä, ettei tästä tullut liian semmonen radikaali, niin mä tykkään tästä oikeesti niin paljon. Tää näyttää tässä kamerassa ehkä vähän niinku punertavammalta, mut livenä tää on vähän semmonen kylmempi. Mut siis tää näyttää niin kivalta ja... tästä tuli niinku muutenkin tästä lopputuloksesta ihana, tää on niin tämmönen kuohkea ja otettiin vähän pituutta pois, koska mulla oli niin huonossa kunnossa noi latvat, niin sekin on jees. Tosiaan mä laitan kaikki Tinas-liikkeen tiedot tonne infoboksiin ja tässä on heidän Instagram. Ja siis aivan ihana palvelu, aivan ihana muutenkin liike. Siellä oli niin hyvä tunnelma ja niin kuin he käyttävät oikeasti hyvälaatuisia tuotteita. Mä niin kuin tiedän sen. Ja niin kuin muutenkin toi oli ihan sikakiva niin kuin kokemuksena. Ehdottomasti suosittelen. Ja tosiaan tää palvelu, eli kun he laittoi mun hiukset, niin tää on saatu. Mutta tää on täysin mun oma mielipide. Ja tosiaan kaikki... niin kuin osoitteet, infot, kaikki löytyy tuosta alta, jos teitä kiinnostaa, että jos te vaikka haluaisitte varata ajan tonne. Ja siis ehdottomasti aivan super ihanaa, ja mä sain tuolla ehkä parhaan päähieronnan ikinä. Siis oikeesti mä niin kuin rentouduin pelkästään sillä, mä katsoin vaan kun mun hiuksia laitettiin, ja se oli niin kuin rentouttavinta ikinä. Ja se oli oikeesti ihan best, ihan kuin olisi ollut jossain live ASMR-videossa. Ja tosiaan siitä palkintona on tää ihan superkiva syksytukka. Ja tää oli myös teille mielenkiintoinen, vaikka tää ei ollut sisältänyt niin paljon mun normipäivää. Mutta mä toivon, että tää silti kiinnosti teitä. Kiitos tästä päivästä. Mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Jos tykkäsitte, pistäkää joku tulos tälle videolle. Ja muistakaa tilaa mun kanava, jos te viette tehneet. Me nähdään seuraavassa videossa. Ja tässä olisi moi! Tässä vielä tukka seuraavana päivänä laitettuna. Tää oikeesti näyttää niin kivalta. Mä oon niin tyytyväinen. Jee! Yeah.